Tämä polttoaineen täyttöaukon tämä kumikaulus on mulla vähän haperossa kunnossa tässä, niin ostin uuden. Nyt olisi tarkoitus sitten ottaa tämä vanha irti ja laittaa uusi tilalle. Veholta näitä saisi varmaan jollain 20-30, mutta tämä oli AliExpressissä myynnissä 6 eurolla. Niin kiinnosti vähän nähdä, että mitä sillä rahalla oikein saa. Tämä on muuten ihan ok, mutta kiinalaiset on vähän jäänyt toi viimeistely tekemät. Esimerkiksi tämä alareunan reikä puuttuu kokonaan. Täytyy sitä vähän porailla itse auki. Tämä alimmainen ruuvi on vaan koriste. Tämä polttoaineluukun kansi on vaan 5 ruuvilla kiinni. Jonkun aikaa mä tämän kumikauluksen kanssa painein, mutta sitten kun alkoi voimat loppumaan kesken, niin sitten oli pakko alkaa käyttämään päätä. Mä kurkkasin tänne toiselle puolelle, että miltä tää näyttää, ja tossahan se kumikaulus on. Tarvii vaan vähän ruuvimesseliä painaa tonne sisään, niin se lähtee sen jälkeen paljon helpommin irti.
Hyvinhän se irti lähti, kun vähän käytti päätä. Tää on melkoinen norsun kulli verrattuna tuohon uuteen pieneen kumiin. Tää toimii tommosen isona ränninä, ettei vesi jää sinne lokarin sisään, vaan valuu moottoritilan puolelle. Eli tästä uudesta kumista täytyy jatkaa tuota pientä letkun tynkää vähän pidemmällä silikoniletkulla. Tää letku, mikä mulla oli, on vähän liian pieni tähän. Mutta kyllä se joustaa ja vähän kun käyttää silikonispreitä, niin kyllä se siihen hienosti menee päälle. Tankkiin päätyi varmaan vaikka kuinka paljon hiekkaa, mutta ei sillä ole väliä. Mä tuun tyhjentämään sen tankin kuitenkin myöhemmin. Tässä kohtaa tarkkasilmäisimmät varmaan huomasivat, että mulla meni toi letku vahingossa ton täyttöputken ympäri, mutta tähän asiaan palataan sitten vielä myöhemmin. Tässä uudessa kumissa ei ollut reikää tolle tankin lukituksellekaan, niin jouduin siihenkin vähän askartelemaan uutta reikää.
tarttis tää bensakorkin tiivistekin uusia. Se on ihan hapero kanssa. Tää oli aika säätämis saada noi reijät kohdistettu oikein ja saada toi ulkoreuna sillä, että se olisi siististi tuossa. Tähän on olemassa varmaan joku momentti, mutta mä laitoin tolle käsituntumalla saman kireyteen. Tää on vaan tämmönen koristeosa, niin ei nää tarvi olla mitenkään kireellä. Se olisi sitten valmis. Enää vaan tuo letkun ulos vetäminen tuolta takaa ja tässä se onkin. Tästä se näkee, se meni tuolta täyttöputken yläkautta ja sitten se on tuohon tankin kauluksen maadotusjohtoon vähän mennyt sen ympäri, mutta kyllä se toimii. Tästä näkee, että hyvin imee vettä läpi. Toimii hyvin. Sen vanhan kauluksen kanssa paineesta tuli naarmutettua tätä maalipintaa, mutta mä tuun myllyttämään tämän auton sitten myöhemmin. Tämmönen siitä sitten tuli. Ihan siisti.